Lifti, ota kiinni. Saat minut kiinni. Haa. Jippii. Leo, olen väsynyt. Levätään vähän. Hyvä idea. Apua! Apua! Auttakaa minua! Apua! Auttakaa! Apua! Kuuletko tuon? Kyllä. Ääni näyttää tulevan tuolta. Voi ei! Mitä täällä tapahtui? Menetin hallinnon ja törmäsin puuhun. Älä huoli. Autamme sinua. Nyt korjataan kaikki osat. Valmista. Kaverit, kiitos avusta. Eipä mitään. Mikä sinun nimesi on? Olen kaivuri. Minä olen kurmuri Leo. Ja tämä on trukkilifti. Ollaanko ystäviä? Haha, mielellään. Mennäänkö ajelulle? Piditkö tarinasta? Jos pidit, paina tykkää ja palaa kanavallemme.